Well, yeah. Still, I think it's gonna be again half an hour. Oop, dear. Hetki, mä haluan katsoa ekaksi. Kato. Kato meidän autotallin kattoa. Pian räjähtää. Autojen päällä silleen vaan tuum. Mikä toi oli? Tuum. Okay. Show them mom the video. Wow! 60! Kato. Kiva. Vois vielä suihkun jälkeen mennä pihalle. Suihkun jälkeen? Pitäis mennä suihkuun. Ennen. Äiti, voinko mä mennä suihkun jälkeen pihalle? Wow! Are you done? Yps! Veera, mun piti olla varpaillani mihin... Onko mä tyhjentynyt? Hyvä, että junanradan pääsi ohi, kun piirrää vähän aina kaasua. Ota nyt tuota lunta tulee tuolta. Pretty soon the snow is coming here. And then we can't even open the window. Toi traktori osuisi tohon kattoon. Silleen tuum. Oh. Sitten kaikki lumet tulisi päälle. Ja sitten tää katto lähtee. Veera, ei kannata mennä heti pihalle. Sen pitää eka jäätyä, koska muuten sinne voi upota. Se on vaarallista. Niin kuin tänään mullakin meni kenkään lunta. Se on vaarallista, jos uppaa.